No, kotisairaanhoitaja Linda, päivää. Mites Huomenta, Linda. Mites tänne kuuluu? Kaikki on hyvin yöllä. Mä menin tanssia vessaan ja suoli toimi hyvin ja tuli laulaja takaisin, mutta tuo Antoni on käynyt ainakin 20 kertaa ja kaatunut 2 kertaa. Niin no. Oikeasti kaatui kerran ja pahasti, mutta ei se muista mistään mitään. Onko jälki tullut siitä vai? Kaikki jäljet, että tuo tuli varmaan siitä viimeisestä kaatumisesta. Joo. Täällä hei toi aamulääkkeet on ottamatta. Oho. Täällä näyttää lääkelistaan verrattuna, että olisi yksi ylimääräinen lääke. Pitäisikö me ensin tehdä tuollainen kaatumisriskiarvio? Nyt kun niitä kaatumisia on ollut. Kuka sen tekee? No, mä voisin sen tässä tehdä ja mulla olisi täällä varmaankin valmiina. Ei tuo Antoni tee yhtään mitään muuta kuin kaatuu ja nukkuu. Niin, no, mutta jos me saatais tällainen tehtyä hänelle tämmönen arvio, niin se olisi kyllä tosi hyvä saada. Mä en niinku vastaile siihen vai? Ei, Antoni olisi tarkoitus vastailla, mutta tietysti jos vastauksia osaatte sanoa. Me tehtäis teille tämmönen kaatumisriskiarvio nytte. On ollut niitä kaatumisia, yölläkin on ollut kaatuminen. Mutta älä nyt vaan kaadu. Nyt vaan vastaile. Ja nyt tehdään tämmönen kysely täältä. Eli täällä kysytään tästä kaatumishistoriasta ja nyt mitä Valerio sanoikin, niin te olette kaatunut nyt useita kertoja. Ymmärräkseni. En ole kaatunut. Joo. Selvä. Kaaduithan sä viime yönä. Mä olen nukkunut. Siis, sitten olis. Siis sä oot käynyt vessassa. Kuusi kertaa ja kaaduit 2 kertaa ja kerran oikein pahasti ja tuo jälki tuli siitä. Mä nukun yöni. Mitä nyt sitten tehdään, kun se väittää ihan muuta, mitä on tapahtunut? Uskoksä mua vai No, laitetaan tänne näitä vastauksia. Katsotaan, mitä tästä tulee sit näistä arviointipisteistä. Kootaan semmonen pistemäärä. Sitten lääkityksessä, no täällä olikin nyt lääkkeet, jotka vaikuttaa sitten siihen. Tästä kaatumisvaaran arvioinnista tuli nyt Antoniolle 17 pistettä. Onko se oikein hyvä asia, kun sai noin korkeat pisteet? No, 17 tarkoittaa sitä, että on kaatumisvaara erittäin korkea tällä hetkellä.